Eli yleensä mä herään ihan luonnonpaloon ennen kuin mun herätys alkaa soimaan. Ja kun Bono kuulee, että mä oon hereillä, niin se tulee pyytämään aamurapsutuksia. Ja mä nostan sen mun viereen ja me köllötellään vielä hetki. Ja sit mä suuntaan keittiöön ja mä laitan vähän kahvia tulemaan. Mä juon edelleen mukin pohjallisen verran kahvia, vaikka mä oonkin raskaana. Mutta mulla ei mene enää kokonainen mukillinen kahvia alas. Sit mä lämmitän Bonolle vähän jauhelihaa sen ruuan sekaan. Ja samalla kun Bonon ruoka jäähtyy, niin mä teen itselleni vähän kaurapuuroa. Ja sitten kun kaurapuuro on hautumassa, niin tyhjennän astianpesukoneen tai täytän sen. Ja tämän jälkeen mä leikkaan mun puuron päälle vielä vähän mansikoita. Mikä on ehdottomasti mun kesän aamurutiineissa pakollinen. Ja samalla kun mä syön aamupalaa, niin mun koirakin syö. Sitten onkin aika vaihtaa vaatteet. Ja mä petaan vielä mun sängyn. Ja nyt mä oon ollut suurimmaksi osaksi ilman meikkiä, mutta joina päivinä mä haluan laittaa vähän meikkiä, niin teen sen tässä vaiheessa. Ja sit sen jälkeen onkin aika pestä hampaat. Ja mun aamurutiini päättyy yleensä siihen, että me lähdetään joko Bonon kanssa läheiseen puistoon kävelemään, tai sitten me hypätään autoon ja mennään vähän kauemmas koirapuistoon katsomaan, että jos sieltä löytyy kavereita. Mutta laittakaa peukkoa ylös, jos tykkäsit tästä videosta. Ja me nähdään taas uuden videon parissa. Moikka!